so we don't need to think about it. We just pay the ticket and go wherever they wanna take us. You're looking for North Indian food? Yeah, yes, we are looking that. North Indian food sounds good. See Mughal Garden on Google. Mughal Garden. Täällä on joku Mughal Garden. Olis tässä Mughal. 350 metriä. Mughal Garden, yeah. It's nearby. Oh, no. It says that we have to walk 1.3 kilometers. And the problem is that we are super hungry. We don't have energy left to walk anymore. Remember, we ate last time we ate. It was 10 a.m. 10 a.m. Miksi ette mene etsimään ravintolaa, kun te pikitätte? Ei tässä ole tässä vieressä ravintoloita. Me yritetään katsoa kartasta. Nyt me lähdetään hotellille päin ja jätetään sieltä joku rafla siitä läheltä. Tää ei oo niinku Aasiassa on jotenkin niin helppo. Minne ikinä metkään. Joka kadulla on ravintoloita ja täällä ei ole ihan sama juttu. Tällä alueella ei jostain syystä ole lähellä ravintoloita. Tai onhan tossa. Siis olihan tossa nyt jotakin ravintoloita. Mä ehdotin sitä tossa äsken, että otetaan joku lähin tosta. Madhu Restaurant, 450 metriä. Siellä on halpaa ja hyvää. Pitäisikö ottaa semmonen? Voidaan ottaa, mä oon Uberin vaan tilannut. Mikä se on se? Madhu Restaurant, se on ihan vieressä. No, mennään sinne ja jos täällä on joku hieno auringonlaskupaikka tässä, tällä alueella. Täällä on näitä gardeneja. Ja siinä on vieressä. Se restaurantin vieressä on kans. Jos me lähdetään vaan käppäilemään. No niin. Juu. Mennään vaan. Ja ei tässä ei siinä näkynyt mitään. Ei, mutta moni paikka ei näy tuolla TripAdvisorissa tai Mapsissa. Et voi olla, että tästä tulee joku hyvä paikka vastaan, kun me vaan kävellään. Ja olemme nyt menossa oikeaan suuntaan. Ja tuonne päin ei voi mennä, joten tää on pakko olla oikea suunta. Ja tää nyt sekoilee. Haluatko mä otan se repu? Joo, ota vaan. No niin, vaihto. Vaan nallussa. Joo, okei. Kato mikä hieno vanha auto. Oho, täällä olikin lärvikuva. Juha on niinpä komeempi, että hän voi pitää lärvikuva. Käännettä tämä. Joo, eli kyllä mitään tonne pitäisi päästä. Eli yli vai? Joo, tonne oikealle. Niin, mennään varmaan tuolta yli. Joo. Kohta saat ruokaa, jos ei tarvitse olla äkäinen. No, thank you. Yeah? Yeah, well, no, we are walking. Come. No, it's all right. Come. Sieltä tuli meille Instagramiin tuli jotain visit place. Ai jaa. Yes. Rohan laittoi. Rohan? Joo. Joo. On tosi kiva. Thank you Rohan for sending some places to visit on New Delhi. On kyllä kiva, että nyt on tämmönen turistiopas, etäturistiopas.
Rauhallista. Täällä on kyllä tosi rauhallista. Niin jopa tuntuu epämiellyttävältä. Ei epäilyttävän rauhallista. Niin. Ei tää voi olla Intia. Sulla on huomenna yskä, bro.